Tule vaan. Tule vaan tänne. Tule tänne. Ota täällä. Täällä. Tule vaan. Hyvä. No niin, mennään. Hyvä. Joo. Hyvä, Joo, tule. en minä nyt tee. Kuka tuo on? Tule. Miksi? No? Mitä? Tuu. Mennään. Mennään kotiin. En mä halua lähteä. En minä tiedä minne. Menee ihan väärään suuntaan. Ei meidän sinne pidä mennä. Ota hänen sinne. Kuka toi on? Missä mun vanhemmat on? Ei vitsi, mä käyn tänne. Mitä se nyt taas tekee? Kuvan mun just. Joo, mä oon tässä. Noniin, ota se kuva. Joo, voidaanko mennä? Mennäänkö eteenpäin? Nyt mä oon taas täällä. Tuleekohan ne kohta hakemaan pois? Ei vitsi, en tiedä. Saakohan täällä ruokaa? Mitäs teet? Voitko olla kuvaamatta munaa? Niin. Täällä ei saa ruokaa. Ei jaksa. Se onneksi tuo nainen sentään roksuttaa. Joo, tää onkin ihan mukava. Vinksejä. Kohta saadaan vinksejä. Vähän siisti. Just käytiin keittiössä ottaa vinksit ja kermaviili valmiiksi. Syön niin monta vinksiä. Vähän ihanaa. Mä en sano yhtä ainutta. Me luvattiin vinksejä ja mä en sano mitään. Aina ne samat nappulat ja makkara. Mitä paskaa.